Topi Nättinen meillä Saipa Pelikans ottelun jälkeisessä haastattelussa. Tänään vierasjoukkue vei 2 sarjapistettä 4-5 voiton myötä. Teille jäi 1 käteen. Mennään vähän tuohon otteluun edeltäneeseen aikaan. Tänään Suomi 100 teema juhlaottelu, kaikenlaista muuta. Pelipaidat oli muun muassa sinivalkoiset, niin minkälaiset fiilikset oli aloittaa peli tuollaisen seremonian jälkeen? No ihan hyvä, että itse aina tykännyt jotain ekstra juttua ja pitkän kauden keskellä tulee tämmöisiä ja onhan toi koko kansalle ja Suomelle ja SM-liigalle hieno juttu, että ollaan saatu olla osa tätä vuotta ja pystytty tässä itsenäisyyspäivän alla niin tekee oma työmme ja mun mielestä itselle ehkä hieno hetki, että saatiin sotaveteraani tuonne pudottaa kiekkoa ja se on aina aika liikuttava hetki, että oikeasti tajuaa, että mistä elämässä on kyse. Jos mennään tähän suomalaisen jääkiekkohistoriaan, mikä on sulle ollut ikimuistoisin hetki tähän mennessä suomalaisessa jääkiekossa? Tietenkin pienestä poista asti seurannut ja MM-kisat on ollut mulle aina semmoinen iso juttu, että 2002 pääsin ekan kerran Ruotsissa katsoa kisoja ja ne on ollut hienoja paikkoja, missä on päässyt käymään kattoa ulkomailla, mutta ehkä semmoinen yksittäinen hetki on se Mikko Koivu jatko aika maaliaikoinaan Venäjällä MM-kisossa nostaa maalivahin mailaa ja päästään MM-finaaliin, niin sen muista äitin kanssa katsottiin ja molemmat kyllä muistaa sen loppuelämän, kun se maali tuli. Sitten varmasti yksi asia, minkä muistat koko loppuelämään, niin sulla on myös alle 20-vuotiaiden maailmanmestaruus Suomen paidassa, niin tämä on varmasti hieno hetki kuitenkin ollut uralla. Kyllä, se on varmasti omalla uralla. Niin kun ei tietenkään voi tietää, mitä tässä voittaa tai voittaako ollenkaan, mutta se on ensimmäinen iso voitto ja se on niin ainutlaatuinen paikka, että sinne vaan harvat ja valitut pääsee ja se on esimerkiksi Pohjois-Amerikassa niin iso juttu, niin kyllä se on niin kuin itselle uran semmoinen huippuhetki varmasti ja vielä kun se tuli aika hienolla tavalla, niin kyllähän se loppuelämän muistaa sen hetken, kun kiekko meni maaliin. Sitten tän illan otteluun, Pelikans tänään vastassa tosiaan joukkueiden 3. keskinäinen kohtaaminen ja voidaan jälleen sanoa, että aika tasaista tämä vääntö oli myöskin tänään, niin oliko ottelu tänään pitkälti sellainen, mitä osasittekin ehkä odottaa? Kyllä joo, tiedätte, että Pelikans on aika aggressiivinen ja aktiivinen joukkue, mutta tietenkään täällä he, kun on vähän isompi kaukalla kuin Lahdessa, niin he ei ihan päässyt semmoiseen paineeseen ja varmasti myös me onnistuttiin tosi hyvin, että pakit sai kiekko hyökkäille ja päästiin siihen päätyyn ja tai heidän päätyy, ja sitten oltiin ihan me voitossa kiinni totta kai, että tiedettiin tosiaan, että tasainen matsi, niin kuin sanoit, mutta sitten vähän pomppia, vähän huolimattomuusvirheitä muutamassa maalissa, niin toki vastustajakin vähän muutaman meille lahjoitti, mutta aika semmoinen, mitä otettiin. Sitten kun tästä lähdetään rakentamaan uutta viikkoa, 3 kohdetta ensi viikolla teille, Kouvola, Kuopio, Mikkeli. Mikkeli sulle viime kaudelta totta kai tuttu paikka, niin miten odotatte jo ensi viikkoa? No kyllä mä odotan. Mulla on vieraspelit, on tykännyt niistä, että se on aamusta asti tietää, että on peli. Ja sitten tosiaan kun lähdetään perjantaina Kuopioon ja sitten mennään yöksi Mikkeliin ja sitten on jo 3 ilmeisesti se lauantain peli, niin viimeksi meni ainakin tosi hyvin ja kyllähän sitä virtaa saa Jukureita vastaan pelaamisesta ja kun sielläkin joukko on pysynyt täysin samana, niin on tosi mukavaa. Et tietenkin kotonakin haluaisi pelata, mutta jos pääsee esimerkiksi Mikkeliin just pelaamaan, niin on se tosi hieno. Kuinka paljon tuollainen vierasottelu muuttaa valmistautumissa, jos verrataan niin kuin tällaiseen kotiotteluun vaikka? No loogisintahan tietenkin tuo matkustaminen, mutta eipä siinä sitten muuta, että aamujäät on samat, palaverit on samat, hallilla on lampari tuntia ennen. Matkustaminen ja tietenkin sitten ruokailut on aina vähän pitää sumplia, että miten ottaa ruokaa mukaan ja välipaloja ja tommosia, että kotonahan se on aika helppo hoitaa ja näin poispäin, mutta ei niistä kannata varsinkaan tai en ainakaan itse rakenna sen suurempaa ja täällä on silleen, että täällä on lyhyitä matkoja ja sitten on vielä niitä pidempiä matkoja, että mennään päivää ennen, niin ne on tavallaan, ne tuntuu jo vähän niin kuin kotipileitä, kun oot jo siellä valmiiksi. Ja mutta kun tästä kohti ensi viikkoa, kiitokset haastattelusta ja kohti ensi viikon pelejä. Kiitos.